Tässä on mun mielestä paljon näköä sitä, että kun laulat. Petoja sekä vuohia. Mä oon ollut täällä useampana vuonna jo, niin mä oon edellä kiertänyt, että noita trooppisia taloja lukuun ottamatta, niin mä oon ollut muissa ryhmissä, että muut kaikki asukkaat täällä on vuosien varrella tullut jo hyvin tutuiksi. Kiitoksia. Eli tosiaan tässä tuli esiin, että hoitajat täällä jaetaan tämmöisiin ryhmiin. Ja on siis olemassa muun muassa petoryhmä, määrehtijäryhmä ja noiden trooppisten talojen hoitajat, jotka sitten siellä työskentelee muun muassa. Mutta mä kiitän tässä vaiheessa Kataa ja voidaan jatkaa sitten tämän ruokinnan seuraamista. Kiitoksia. Tosiaan huomasitte, että hoitajat kun meni tonne tarhaan, niin siellä ei tällä hetkellä ole se leopardi sitten paikalla. Eli tällaisten suhteellisissa petojen ja muiden vaarallisten eläinten kanssa toimitaan niin. No niin, nyt toi leopardi on päässyt tuolta sisätilasta takaisin tähän tarhaansa. Ja nyt katsotaan, että kuinka nämä hoitajien tuomat virikkeet sille oikein kelpaa. Ja ainakin nyt se siellä heti meni tutkimaan tuollaista paperipussukkaa. Katsotaanpa, mitä seuraavaksi sillä on sitten mielessä. Näyttää kiinnostavan noin hoitajien tuomiset. Tällaisilla virikkeillä siis paikataan sitä, että nämä isot kissat eivät pääse täällä eläintarhassa itse saalistamaan ruokansa. Sieltä tuli sitä lantaa nyt ilmeisesti tuota pussukasta sitten yllätykseksi. Siellä näkyy leopardit pierivätkin tuossa lannassa. Eli toi on se mielestä niin jännä ja mielenkiintoinen haju, että se viehtaro on ihan tuossa vuohien ja kamelien ja muiden hajusissa lantakasoissa nyt sitten. No, hoitajat on kuulemma tehnyt myös tämmöisen lisäyllätyksen, eli toi toinen pussi, jota toi leopardi äsken kävi jo vähän tutkimassa, niin siellä on sitten sisällä vielä semmoinen putki, joka myös täytyy saada vielä auki, ennen kuin siihen lihaan pääsee käsiksi. Tämä Amurin leopardi tulee siis tuolta Venäjän Kauko-idästä ja Koillis-Kiinasta sekä sieltä Pohjois-Korean rajalta. Siellä on Amurin ja Ussurin alue, josta tämä on kotoisin. Ja siellä siis näitä on todella vähän enää jäljellä ja siitä syystä näitä Amurin leopardeja pidetään myös eläintarhoissa. Ikävä kyllä siellä luonnossa salametsästys kukoistaa ja myöskin näiden leopardien elinalueita koko ajan katoaa. Mutta nyt viime vuosina on perustettu tällainen uusi suojelualue tuonne Venäjälle, Primorien alueelle. Ja sinne on tarkoittelemaan hyvää musiikkia. Karhulinnalla on myös tämmöinen Amurimetsä, jossa voi askarella itselleen vaikka kissan korvat. Ja lapsillekin siellä on erilaista taiteilua tiedossa.
se kertoo. Joo, ei vielä kertaa, mutta vaan nyt täällä Piiterissä. Voisin vielä mainita, että noi trooppiset talot, eli Amazonia ja Afrikaasia, ovat koko illan avoinna. Tässä nyt sitten vielä Amurelleopardi jatkaa tutustumista näihin ruokiin ja virikkeisiin, eli kannattaa tässä ehdottomasti sitä vielä seurata. Tässä on Juha tossa, mä etes laatikon kanssa. Kato siinä nyt, sulla on nyt siinä suora paikka tullut tohon, että saa tuon pussin käsissä. Mullakin on. No niin, nyt se näet, että katsokaa tonne. No, sä voit sammuttaa se mun kamera, se varmaan riittää. Ei sitä varmaan kauheasti saa mitään, niin paina vastuun. Seuraava ruokinta on tuolla saukoilla ja vesikoilla noin 15 minuutin kuluttua. Niin hei, saukot ja vesikot syö kohtaan, niin sinne. Otetaan tämä Amurin leopardi, aatetaan miten vähän niitä on. Niin, on pyydystetty. Me olkapäälle ottaakin jaksa, kun se on tossa roiko. Kolme vai? Niin, lajeja, mutta sitten on niitä apinoita. Niin, nyt se on siihen, että jää kiinni. Mitä saa? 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 Thank you.